Arvoisat arjen juhlijat, hyvä puheenjohtaja. Kiitos, että saan tässä parinkymmenen minuutin ajan ajatella ääneen sitä, mitä se voisi olla se kuntatyön arvostus ja motivointi. Teen tämän mielelläni ihan senkin takia, että edustamani laitos tuottaa vuosittain 150 kuntatyöntekijää, ammattilaista, tarkemmin sanottuna opettajaa, eri puolille Suomia kuntiin, ja on tehnyt sitä jo yli 100 vuoden ajan. Joten se on ihan päivittäisestikin meillä mielessä, että millä tavalla me omalta osaltamme teemme tulevia, hyviä, motivoituneita kuntatyöntekijöitä. Tämä otsake, jota mielelläni pohdin, herättää monenlaisia kysymyksiä. Onko todella huolta siitä, että miten saadaan arvostettua kuntatyötä edelleenkin, miten löydetään, houkutellaan uusia nuoria kuntatyöhön? Entä kuntatyöntekijöiden itsensä työn motivoituminen, mitä siitä voimme ajatella? Tietysti tämä otsake herättää myöskin sen kysymyksen, että eroaako kuntatyössä motivoituminen jollain erityisellä tavalla valtion työssä motivoitumisesta. Nämä ovat mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta oikeastaan tässä lyhyessä alustuksessani pureudun lähinnä siihen, että mitä kertovat tutkimukset kuntatyön piirteistä, mitä mahdollisia muutoksia siinä on, ja tästä pyrin vetämään sitten johtopäätöksiä kuntatyön motivointikeinoihin. Hyvin laajoja tutkimuksia on tehty 90-luvulla kuntatyöstä. Kalvolla näkyvät tutkimukset ovat valtakunnallisia, luotettavia, päteviä tutkimuksia ja antavat kyllä tuntumaa siihen, että mistä kuntatyössä on kyse. Nämä monet tutkimukset hyvinkin yksimielisesti kertovat muutamista asioista. Pari asiaa on sellaista, jotka tulevat ristiriitaisena esille. Realiteetti on se, että valtaosan kuntatyöstä tekevät naiset. 2/3 kuntatyöntekijöistä on naisia. Eli tietysti tämä herättää jo heti yhden hyvin konkreettisen kysymyksen ja johtopäätöksen. Ollaanko valmiita, osataanko työtä johtaa ja organisoida niin, että valtaosaltaan tämä naisvaltainen työntekijäjoukko säilyy motivoituneena. Toinen vahva realiteetti kuntatyössä on se, että kuntatyöntekijät ikääntyvät, ja se tietysti johtaa tekemään sen johtopäätöksen, että mitä on se kaikki ikäjohtaminen, millä erityisillä keinoilla on huolehdittava siitä, että ikääntyvä työntekijäjoukko säilyy työkuntoisena ja motivoituneena. Kolmas seikka, johon nämä laajat valtakunnalliset tutkimukset antavat aivan yksimielisen näkökulman, on se, että kiireen kokemus ja henkisen työn rasittavuus on noussut 90-luvulta. Ja jopa nämä tutkimukset väittävät, että enemmän kuin valtiosektorilla. Ja tämä kuntatyön piirre on selvästi seikka, joka herättää monenlaisia kysymyksiä ja jälleen tarpeita tehdä johtopäätöksiä siihen kuntatyön motivointiin. Onko kyse tästä piirteestä, tästä trendistä, että kiireen kokemus ja työn henkinen rasittavuus ovat lisääntyneet? Onko se osittain selitystä ikääntyvästä työntekijäjoukosta? Muutamat näistä tutkimuksista päätyvät siihen, että se ei selity sillä ikääntymisellä, vaan kyse on ehkä kuntatyön organisoinnin kysymyksistä, joilla osittain voidaan tehdä helpottaa sitä kiireen kokemusta. Nämä näkyvillä olevat tutkimukset toisaalta antavat ristiriitaista tietoa siitä, että onko sairaspoissaoloissa tapahtunut muutoksia. Toinen seikka, josta on ristiriitaisia käsityksiä näillä tutkijoilla, on se, että onko esimiestyön tyydyttävyys kuntatyössä muuttunut, onko tyydyttävyys lisääntynyt tai heikentynyt.
Mutta sen verran tuohon kiireen kokemukseen kuntatyöntekijän näkökulmasta teidän silmiinne piirrän muutamia vuosia sitten toimin kouluttajana Lahden suunnalla kuntatyöntekijöitä kouluttaen. Kyseessä oli iso esimiesryhmä. Ja teimme sen koulutuksen vaikuttavuuden analyysiä muun muassa sillä tavalla, että pyysimme piirtämään sekä koulutuksen alussa että lopussa oman kuvan esimiehenä. Tässä on yhden kuntatyöntekijän esimiestehtävissä olevan kuva omasta esimiehisyydestään koulutuksen alussa. Ehkä se kiireen kokemus ja henkisen työn rasittavuuden lisääntyminen saattavat näkyä tässä kuvassa. Koulutus voi olla yksi seikka, väline, jolla voi vaikuttaa kuntatyön motivoivuuteen. Sama esimies piirsi sitten 2 vuoden esimieskoulutuksen jälkeen vähän toisenlaisen kuvan itsestään. Nämä aiemmin Kalvolla näyttämäni laajat valtakunnalliset tutkimukset eivät oikeastaan suoraan anna niin paljon uusia näkökulmia siihen, miten motivoida kuntatyössä. Lukuun ottamatta ehkä tätä kiireen kokemuksen seikkaa, johon varmasti on syytä kyllä paneutua. Jotta kuitenkin voin jotakin kommentoida kuntatyön motivoinnista, niin tulen nyt kertomaan lyhyesti 3 vielä julkaisemattomasta tutkimuksesta. Ja näistä 3 keskityn erityisesti tuohon ylimmäiseen ensiksi mainittuun. Koska nämä mielestäni jo tuoreutensakin vuoksi ja ehkä vähän antavat toisenlaista kuvaa kuin ne laajat empiiriset aineistot, jotka tuossa äsken olivat silmien edessä. Näiden tutkimusten osalta on kyse aika erilaisista tutkimusmenetelmistäkin, joilla aineistot on koottu. Mutta tuosta ensimmäisestä, joka kohdentuu, joka on tietyllä tavalla case-tutkimus, koska se koskee Rauman kaupunkia ja Rauman kaupungin työntekijöitä. Rauman kaupungin kanssa olemme yhteistyössä 3 muun paikallisen kouluttajatahon kanssa kouluttamassa koko Rauman kaupungin henkilöstöä. 2-vuotinen intensiivinen koulutus, joka on 2-osainen sillä tavalla, että koko esimieskunta, noin 200 kunnan työntekijää, on hyvin intensiivisessä, kerran kuukaudessa tapahtuvassa koulutuksessa pienissä ryhmissä sen koko 2 vuoden ajan. Ja sitten koko muu henkilöstö, noin 1500 työntekijää, ovat enemmän luentotyyppisten tilanteiden kautta mukana tässä koulutuksessa. Ja tähän liittyen olen laajan empiirisen aineiston koonnut. Tapasin nämä Rauman kaupungin työntekijät 4 eri luentotilaisuudessa, jonka aiheena oli, mitä on hyvä ihmisten johtaminen. Johdattaakseni siihen luentoteemaan ja samalla myöskin kootakseni ihan tutkimusaineistoa, pyysin niitä kaikkia Rauman kunnan työntekijöitä vastaamaan omin sanoin kysymykseen, mitä työntekijä voi tehdä tullakseen hyvin johdetuksi. Kynät siellä sauhusivat isossa Rauman salissa, kun tähän vastauksia sain, ja kaiken kaikkiaan 820 Rauman kaupungin työntekijää vastasi tähän kysymykseen tuottaen yli 1600 erilaista näkemystä siitä, miten työntekijä, siis miten kunnan työntekijä voi vaikuttaa tullakseen johdetuksi hyvin. Tämä kysymyksen asettelu oli sellainen, joka yllätti aika monen kunnan työntekijän. Joku kommentoi jälkeenpäin, että ei ole koskaan ennen tullut ajatelleeksi sitä asiaa näin päin. Joku toinen sanoi, että se oli hyvin tervehdyttävää miettiä asiaa näin päin. Joku sitten taas sanoi, että se on yksistään pomojen juttu, kuinka johtaminen onnistuu. Eli
hyvin moninaisia reaktioita kysymys herätti. No, tämä kysymyksen asettelu niin antaa vastauksia siitä, että minkälaista osallisuutta kunnan työntekijä kokee johtajuuteen ja tämän kautta koko siihen työn palvelun tuottamiseen. Myöskin kysymys antaa vastauksia siitä, että miten paljon ja millaista vaivaa kuntatyöntekijä on valmis näkemään, jotta tuloksena on hyvä johtaminen ja sen kautta tietysti hyvä palvelutaso. Eli toisin sanoen tämä tutkimus kertoo myös siitä, että miten motivoituneita kuntatyöntekijät ovat. Laaja aineisto on nyt kahdella eri tavalla analysoitu. Ensiksi esittelen ihan määrällisen arvion, eli ne 820 kuntatyöntekijää on jaettu kolmeen luokkaan. Ensimmäiseen luokkaan ne, jotka kokevat, että heillä on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa johtajuuteen, johtajuuden onnistumiseen. Ja esimerkkejä tässä niistä vastauksista. Helposti näkyy, että kyseessä on todella motivoituneita työntekijöitä, kun he ovat tämän tapaisilla tavoilla vastanneet. Oltava määrätietoinen ja selkeästi ilmoittaa mielipiteensä ja antaa yhdessä olla luomassa ratkaisumalleja. Tässä vielä muutama. Sellainen vastaus, jossa näkyy hyvin vahva motivoituneisuus kuntatyöhön. Näitä työntekijöitä, jotka sijoitimme toisen tutkijan kanssa tähän vaateliaampaan luokkaan, oli reilut kolmannes näistä työntekijöistä. He ovat kuntatyöntekijöitä, jotka esimiehen näkökulmasta ovat helppoja johdettavia, ovat vahvasti motivoituneita, ovat mukana siinä palvelun tuottamisessa ja yhteisessä työssä. No, se toinen luokka näistä työntekijöistä, jotka kokevat, että heillä on jonkun verran, mutta ehkä rajallisesti, mahdollisuuksia vaikuttaa omalla käyttäytymisellään hyvän johtamisen onnistumiseksi, niin tässä on muutamia heidän esimerkkivastauksiaan. Näitä työntekijöitä, jotka kokivat mahdolliseksi vaikuttaa, mutta aika rajalliseksi omat mahdollisuutensa, niin heitä oli kaikkein suurin osuus tästä kuntatyöntekijöiden joukosta. Se, miksi heitä oli niinkin paljon kuin 63% tästä aineistosta, niin ehkä omalta osaltaan kertoo sen, että tämä kysymyksen asettelu sinänsä oli yllättävä ja outo. No, sitten se kolmas luokka kuntatyöntekijöitä, jotka kokevat hyvinkin olemattomiksi mahdollisuutensa vaikuttaa. Mitä he vastailivat? Tässä jälleen heidän kommenttejaan. Tästä henkilöstöstä, joka on hyvin pieni, rajallinen joukko, 5%. Niin vastaukset kuvastavat sitä, että he kokevat olevansa osattomia kuntatyössä. Joko näin, että he eivät halua vaikuttaa siihen, miten johtajuus onnistuu, tai he ovat vuosien varrella oppineet ajattelemaan niin, että ei ole mahdollisuuksia vaikuttaa johtajuuteen. Mutta joka tapauksessa ehkä tällä tutkimusmenetelmällä mitattuna voisi väittää, että tämä on se onneksi pieni, mutta vahvasti motivoitumaton, heikkoa motivaatiota ilmaiseva joukko henkilöitä. No, kun tutkimme tarkemmin sitä, että
että onko esimerkiksi miesten ja naisten osuus näiden kolmen luokan suhteen minkälainen, niin totesimme, että miestyöntekijöitä oli selvästi, tilastollisesti merkitsevästi enemmän tässä luokassa, jotka kokivat osattomaksi olonsa suhteessa johtajuuteen. Naisista, näistä vastanneista naistyöntekijöistä 4% osui tähän luokkaan ja 11% miehistä. Ne ketjuvartisten lapioiden hommaamistalkoot, jotta ei voi lapioon nojailla, nämä sloganit ja muut, miten hyvin ne sitten osuvat tässä yhteydessä sitä realiteettia kertomaan, mistä tämä pieni 5% hyvin motivoitumaton joukko koostuu. No toinen tapa, jolla me analysoimme tätä samaa aineistoa, todellakin yli 1600 vastauksen joukkoa, on sitten tämä vaikuttamiskeinojen sisältö tai laatu, kun äskeinen analyysi pureutui siihen koettujen keinojen määrään. Tästä vaikuttamiskeinoista sen verran, että niitä kaiken kaikkiaan osui 18 eri luokkaan, hyvin erityyppisiä keinoja kuntatyöntekijät kokevat, joilla he voivat vaikuttaa johtajuuden onnistumiseen. Näistä 18 luokasta olen tähän ottanut esille vain 10 eniten mainittua siinä järjestyksessä, että kaikkein useimmin sekä nais- että miestyöntekijät toivat esille mahdollisuutena vaikuttaa hyvään johtajuuteen sen, että kertoo esimiehelle omista tavoitteistaan, tarpeistaan, odotuksistaan, ideoistaan. Tämä tietysti herättää heti suoran sovelluksen motivointikeinoihin. Tämä kertoo siitä, että siellä kuntatyöntekijöiden joukossa on huomattava määrä niitä työntekijöitä, jotka ovat aivan valmiita kehityskeskustelujen hyvään käyttöön. Muun muassa siitä tämä kertoo. No, jos katsotaan tätä listaa vähän alaspäin, niin siinä seuraavaksi tekisin sen johtopäätöksen, että on lievä ero miesten ja naisten välillä. Naiset odottavat ehkä vuorovaikutusta esimiehensä kanssa hivenen enemmän kuin miestyöntekijät. Vuorovaikutusta avoimuuden, kommunikoinnin, odotuksen kautta ja ovat myöskin ilmaisevat vastauksilla olevansa valmiita tähän. Sen sijaan miehet ehkä enemmän odottavat ohjeistusta työhön, kuinka tehdä työ hyvin. Kertoo varmaan myöskin siitä, että vähän eri sektoreittain mies- ja naistyöntekijät jakautuvat. No, kolmas johtopäätös on se, että molemmat sekä mies- että naistyöntekijät ilmaisevat ja uskovat yhteistyöhön ja sillä mahdollisuuksissa vaikuttaa hyvään johtajuuteen. Se, että se yhteistyö on näin vahvasti tässä esillä, kertoo siitä, että kuntatyössä työntekijät odottavat tasavertaisuutta, demokraattisuutta, johtajan osallistuvuutta päätöksentekoon. Siinä on niitä motivaation taustoja ja pohjaa. Palautteen antaminen ja rehellisyyden avoimuuden kautta vaikuttaminen on yksi, joka tuolla vahvasti on esillä niin mies- kuin naistyöntekijöiden osalta. Ja se tietysti herättää kysymyksen, että missä määrin esimieskunta on sitten valmista siihen palautteen vastaanottamiseen ja rehellisyyteen työssä. Jälleen pieni lievä miesten ja naisten ero näkyy tuon listan loppupuolella. Naiset ovat varautuneet joustavuuteen ja myöskin odottavat joustavuutta esimiehiltään, mikä on hyvin olennainen ikäjohtamisen keino, siihen monet tutkimukset viittaavat. Miehet vaikuttavat enemmän tukemalla esimiestä, mikä keino ei tässä naisten 10 eniten esille tuomassa tullut lainkaan esille. Se on mielenkiintoinen seikka, kun naisvaltainen työntekijäjoukko, kunnan joukko on, ja esimieskunta on kuitenkin varsinkin ainakin Rauman kaupungissa noin puoliksi miehiä ja puoliksi naisia. Korkein johtohan kuntatasolla on edelleen miehiä, siitä huolimatta miestyöntekijät näyttävät samaistuvan esimiehen jollakin tavalla vahvemmin kuin naistyöntekijät.
No, jos liitän tämän case-tutkimuksen Rauman kaupunkia koskevaan nyt toiseen julkaisemattomaan tutkimukseen, jossa olemme selvittäneet oikeudenmukaista johtajuutta kuntasektorilla ja valtakunnallisella haastattelemalla tehdyllä aineistolla, niin siitä oikeastaan nousee hyvin samanlaiset päätulokset. Voisi tiivistäen sanoa siitä tutkimuksesta, joka käsittelee oikeudenmukaista johtamista, että esimiehen kyvykkyys kohdella tasapuolisesti työntekijöitä, erityisesti esimiehen työyhteisön tuntemus ja tilannetaju, ovat seikkoja, jotka ylläpitävät kuntatyöntekijöissä käsityksen siitä, että tapahtuu oikeudenmukaista johtamista. Eli hyvin samansuuntaiset tulokset kuin tässä Rauman tutkimuksessa. Ihan viimeisenä muutamalla lauseella kerron vielä siitä yhtenä osa-alueena valmisteilla olevaan väitöskirjaan, Pia Laureuksen väitöskirjaan liittyvästä tutkimuksesta, joka käsittelee kunnan johtajien kokemaa henkistä väkivaltaa nykyisessä työssään. Olen siinä väitöskirjassa toisena väitöskirjan ohjaajana ja mielenkiinnolla seuraan sen tutkimuksen etenemistä. Siinä aineistossa on tällä hetkellä vähän yli 100 kunnan johtajaa eri puolilta Suomea valtakunnallisella aineistolla analysoinut omaa työtään työn henkisen väkivallan näkökulmasta. Lyhyesti sanottuna näistä kuntajohtajista noin puolet kokee henkistä väkivaltaa, on kokenut työssään henkistä väkivaltaa ja erityisen vahvasti sen on koettu tulevan luottamushenkilöiden taholta. Tämän viimeisenä halusin ottaa tähän, koska se kertoo siitä kokonaisuudesta, jossa kuntatyön motivoinnissa ja arvostuksessa eletään ja ollaan. Ei riitä, että kunnan esimiehet ja työntekijät ovat motivoituneita, vaan kunnan luottamusmiesten yhteinen, myöskin yhteinen yhteistyö ja näkemys siitä, että halutaan kuntatyö säilyttää houkuttelevana tulevillekin polville, on hyvin merkityksellinen asia. Kiitoksia. Kiitos Jarna Heinonen ja anteeksi Soili Keskinen. Ajattelin jo seuraavaa puhujaa tässä niin intensiivisesti, mutta Soili Keskinen, ihan yksi kysymys tuossa. Yllättikö teidät, että vain 5% Rauman kaupungin työntekijöistä katsoo, että johtaminen on pomojen juttu? Kiitos kysymyksestä. Se ei ehkä sinänsä yllättänyt pienuudellaan se 5%, mutta sillä tavalla ajattelin tästä tutkimustuloksesta, että se ainakin kyllä konkretisoi sen, että myöskin sitä joukkoa siellä on olemassa, mutta onneksi näin vähän. Mutta kuten tuossa edellä tuli esille, niin se seuraava luokka, että vähän rajallisiksi kokee nämä vaikuttamismahdollisuutensa, niin heitä oli kyllä yllättävän paljon. Että mä luulen, että me jatkotutkimuksissa tätä rajaa vielä käymme tarkistamaan, että onko se 5%. Tietysti toivoisi, ettei sitäkään olisi, mutta sitä 5%, mutta todellisuudesta se kertoo ja myöskin ehkä siitä, mistä monet tutkimukset kertoo, että mikä on se henkilöstövalintastrategia, jolla kunnan työntekijöitä valitaan. Se nyt yhtenä ensimmäisenä vahvasti tuli mieleeni tämän pienen 5% työntekijöiden osalta. Katselin tuota osanottajaluetteloa. Täällä on hyvinkin paljon, ehkä 200 kunnanjohtajaa, lähes 200 kunnanjohtajaa, 10 ensimmäistä virkavuotta yhtä helvettiä. Mistä teidän mielestänne kertoo se, että kunnanjohtajista puolet on törmännyt henkiseen väkivaltaan eikä vähiten luottamushenkilöiden taholta? No, ensinnäkin haluaisin sanoa, että tässä on sillä tavalla mielenkiintoisista tutkimuksista kyse, että on oikeastaan hyvin vähän tutkittu tätä asiaa ja näin isolla aineistolla ja niin kuin sanottu, tarkoitus myöskin jatkaa. Se kertoo myöskin siitä, että miten tavattoman vaateliaasta tehtävästä on kyse, ehkä tietyllä tavalla tabuilmiöstä, josta ei ole paljon puhuttu.
ja joka on ilmiö, joka voi herättää aika monenlaista turvattomuudenkin tunnetta kunnissa, mikäli kovin julkisesti ajatellaan ja tuodaan esille, että korkein johto kokee tulleensa kiusatuksi henkisen väkivallan kohteeksi. Se on erittäin pelottava asia, ja sen takia mä ajattelen tätä tutkimusta kaiken kaikkiaan, kun sitä tästä eteenpäin tehdään, että siinä on huolella mietittävä, että miten siitä informoidaan, jotta se ei tuota sinänsä huonoja seurauksia, tämän tutkimuksen julkaiseminen. Mutta kertoo myöskin siitä, että se kaikkein korkein johtokin tarvitsisi varmasti oman tukijärjestelmänsä. Siitä tämä myös puhuu. Selvä. Annetaan seminaariväelle pari lyhyttä puheenvuoroa, pari lyhyttä kysymystä. Sieltä keskeltä nousi käsi pystyyn. Sille kapulalle ei tarvitse tehdä mitään. Siihen kun puhuu vaan, niin siitä vaan. Martti Muukkonen Jyväskylän yliopistosta. Se, mikä minun kiinnitti huomiota, niin oli se, että nämä raportit ja tutkimukset, niin nämä olivat loppujen lopuksi aika teknisiä siinä mielessä, että siinä ei ollut kiinnitetty huomiota niihin asioihin, että miksi näin on. Siis miksi kysymykset puuttu. Ja erityisesti se, että mikä on se motivoinnin tausta. Ja nyt ihan haluaisin kysyä, että onko olemassa sellaista vertailututkimusta, jossa katsottaisiin esimerkiksi sanotaan terveydenhuoltoalan kohdalla, että miten kunnallisen terveydenhuollon työntekijöiden motivointi ja tyytyväisyys ero esimerkiksi valtion, sanotaan sotilassairaaloiden, kaupallisen, mehiläisen, kolmannen sektorin, SPR:n, YTHS:n, diakonissalaitoksen ja muiden. Eli onko nämä luvut todella merkittävästi kunnassa alempia kuin näissä muissa? Selvä, kiitos. Tiedän, että on olemassa näitä tutkimuksia, mutta en valitettavasti tässä kykene nyt niitä luettelemaan. Mä vähän oletan, että meidän toiset seuraavatkin alustajat saattavat tähän vastata toivon mukaan näin. Mutta tiedän, että on tutkimuksia, mutta en tältä istumalta osaa kertoa, että mikä on se olennainen ero. Näihin terveydenhuollon asioihin hyvin uudenlaisesta näkökulmasta palamme Paul Lillrankin alustuksesta. Sitten siellä oli kysymysvuoro. Olkaa hyvä. Mä olen Riikki Lahti, se on miettinyt sellaista. Kun kuuntelin näitä tutkimustuloksia, niin osittain tuli tuntuu, että mä olen aina tuttuja. Eli tämmöinen terveen järjen mielikuva tuottaa juuri tuommoiset tutkimustulokset, niin mitkä teitä tutkijana erityisesti hämmästyttivät näissä tuloksissa? Se oli jämäkkä kysymys. Niin kuin Pirkko Lahdelta aina. Kyllä oikeastaan yllätti se, että niin yksinkertainen asia kuin tasavertaisuus, osallisuus työntekijän ja esimiehen välillä, siis niin yksinkertainen arjen asia on se, joka tuntuu kyllä kaikkein eniten motivoivan. Miten siihen löytyy osaamista sekä esimiehen puolelta että työntekijän puolelta, niin se on tärkeä kysymys. Puhuitte tuossa vuorovaikutuksesta. Mikä teidän näkemyksenne on esimiesalainen keskustelujen toimivuudesta? Niitä ilmeisesti kuitenkin leimaa edelleenkin tällainen molemminpuolinen varautuneisuus, vaikka käytäntö on käynyt meille kaikille yhä tutummaksi. Niin. Siitä ensinnäkin näyttää olevan hyvin suuria kuntakohtaisia eroja erilaisten selvitysten myötä. Joissakin kunnissa käydään systemaattisesti, on asetettu muun muassa vuoden tavoite, että 90% käydään kehityskeskustelut. On monia kuntia, joissa se on vielä aika alkutekijöissä. Eli kyllä siinä vielä valmiuksia puolin ja toisin esimiehen alaisen osalta haetaan. Se on erinomaisen hyvä väline. Ei pelkästään motivoinnin, vaan ylipäätänsä työn organisoinnin, työn kiireisyyden hahmottamiseksi, jäsentämiseksi. Joten mä näkisin, että työtä kannattaa tehdä sen eteen edelleen, että saataisiin toimiviksi nämä kehityskeskustelut.
ja sitten uusi näkökulma tähän kuntatyöhön. Vaikka sen